Morjens. Se on lauantai, aamupäivä. Oon täällä. Moni varmaan minunkin kahtiirista on mehtämiehiä. Riistakolomion laskenta on täällä menossa. Ei ole vielä tavattu lintuja eikä muutakaan. Joo, semmosessa ollaan nyt tänä aamuna. Ilma on hyvä. Ihan pilvetön taivas, vähän tuulee ja aurinko paistaa. Tää on tosiaan täällä metsässä. Mä oon tässä aina pikkupätkiä välillä täällä. Ja vielä videonkin tästä tehdä. Päätään vähän. Joo, näyttäis puolukka tää tuleva jonniin verran. Pieneksi on tietysti jäänä nuo puolukatti, kun se sae on. Täälläkin on satanut tosi vähän. Joo, tähän mättälle piti ihan pysähtyä vielä, kun se äskenen on. Niin tässä oikein punaisena alkaa helottamaan puolukoista. Ja kyllä sitä passaa puolukkahilloa tai puolukkapuuroa, joka sitä tykkää. Henkilökohtaisesti en niin puolukkapuurosta välitä. Puolukkahillo riistapastin kanssa oikein hyvä. Joo, nyt tultiin tällä riistalaskennassa, niin nuolukivelle törmätti. Onhan siinä vaan hirvikäänä syömässä. Saikki jo osaan tehnyt, mutta on siinä vaan hirvettikään. Mutta tästä taas matka jatkuu. Joo, ollaan taas jatkettu tätä kävelyä ja kävellään tällä. Kyllä on linnut tiukassa. Ei ole vielä oikein näkynyt. On niin kuivia paikkoja tänne. Itikoita on kyllä ihan kiitettävästi, jos joku. Tällä kun ruppaa hiki tulemaan pintaan, niin kyllä löytää nuo itikot. Joo, jatketaan. Joo, se olisi nyt meidän osalta tuo laskenta suoritettu. Niinhän sinä nyt kävi, että ei törmätty yhteenkään lintu. Että oli niin kuivia paikkoja, että itikoita on vieläkin tällä aatossa. Itelle tuli kyllä aika märkä. Selkä on märkä ja paita ja kaikki. Kyllä se tästä. Eihän siinä, niin morjensta.